Saukko oli Suomen merivoimien pienen sukellusvenelaivueen pienikokoisin edustaja. Sitä voi hyvällä syyllä kuvailla myös epäonnekkaimmaksi yksilöksi. Kaikki Suomen sota-aikaiset sukellusveneet olivat kokeellisia prototyyppejä, joten ongelmia ja haasteita osattiin odottaakin. Jostakin syystä monet tekniikkaan ja käyttöön liittyvät harmit tuntuvat kasaantuvan nimenomaan Saukolle. Se oli tarkoitettu toimimaan laatokalla, pääaseena miinat ja torpeedot. Saukko ei kuitenkaan purjehtunut kertaakaan laatokalla, eikä laskenut sodassa ainuttakaan miinaa. Ainoa torpedohyökkäyskin päättyi katastrofiin. Tiivistetysti voisi sanoa, että Saukon palvelushistoria oli katkeamaton sarja teknisiä ongelmia ja epäonnisia sattumuksia. Tämän videon tarjoaa YesDeli. YesDeli on suomalainen erikoiselintarvikkeiden maahantuoja ja verkkokauppa. Olen itse ollut YesDelin asiakas yli 5 vuotta. Olen pystynyt heidän valmistuotteellaan keventämään merkittävästi ruokavaliota. YesDelin tämänhetkinen kärkituote on karppisokeri. Rypälesokerista valmistetaan jotenkin kummallisesti fermentoimalla luontaista makeutusainetta, joka ei nosta verensokeria eikä siinä ole imeytyvää hiilihydraattia. Jos ostat ihan mitä tahansa YesDelin verkkokaupasta, niin saat koodilla SAUKKO pussin karppisokeria kaupan päälliseksi. Etu on voimassa 29. helmikuuta 2024 saakka. Videon teknisenä asiantuntijana on toiminut Akseli Sopanen. Erityiskiitos torpedomatruusi Aimo Kanervon perikunnalle, joka tarjosi videolle ainutlaatuisia valokuvia. Suomi itsenäistyi 1917 ja nuoren maan laivasto aloitti toimintansa venäläisiltä jääneillä aluksilla. Vanhanaikaisella kalustolla saatiin toiminta käyntiin, jonka jälkeen ruvettiin luonnostelemaan, minkälaisen laivaston Suomi tarvitsisi. Kotivesien puolustaminen nojasi vahvaan rannikkotykistöön ja merimiinoihin, mutta sukellusveneetkin olivat mukana jokaisessa vuosien 1919–26 laivastolakiesityksessä. Pienen sukellusveneen hankkimista nimenomaan laatokalle ehdotti ensimmäisenä komentajakapteeni Mikhail Golovin. Hän oli entisen tsaarin veneen aikainen meriupseeri, joka nosti esille, että Suomen korostetun puolustuspainotteinen meripuolustus tarvitsee myös hyökkäyksellisen siiven. Venäjän ensimmäisessä maailmansodassa käyttämät 100 tonnin SOM-sukellusveneet mahdollisesti toimivat jonkinlaisena esimerkkinä, kun Golovin ehdotti, että sellainen sopisi operoimaan laatokalla. Neuvostoliiton kanssa oli sovittu Tarton rauhassa, että laatokalle ei tuoda yli 100 tonnin aluksia ja ei järvelle paljoa isompia aluksia kannattanut sijoittaakaan. Seuranneet laivastolakikomiteat tyrmäsivät suorasanaisesti idean, mutta silti useammassa esityksessä esiintyi 1–2 pientä sukellusvenettä. Idea sai pontta, kun saksalainen asiantuntija Karl Partenbach ilmaisi, että pieni sukellusvene voisi olla kokeilemisen arvoinen idea. Partenbach oli keskeinen henkilö Saksan sukellusveneaselajien kehityksessä molemmissa maailmansodissa. Ennen ensimmäistä maailmansotaa hän toimi keisarillisen Saksan torpedo- ja sukellusveneaselajin tarkastajana, organisoi aselajin laajentamisen sota-aikana ja komensi mittavaa sukellusvenelippuetta Pohjanmerellä.
1920-luvulla Bartenpach toimi nimellisesti konsulttina muun muassa Suomen ja Argentiinan sukellusvenehankkeissa, mutta samalla oli Saksan Reichsmarinen palkkalistoilla ja kulisseissa valvoi Saksan salaista sukellusveneohjelmaa. Suomessa ei ollut ennestään sukellusveneosaamista, joten apuja haettiin muualta. Saksa oli luonteva kumppani monestakin syystä. Keisarillinen Saksa oli sotilaallisesti auttanut Suomea irrottautumaan Venäjästä. Saksan sukellusvenelaivasto oli ensimmäisessä maailmansodassa todistanut tehokkuutensa. Saksa oli hävinnyt ensimmäisen maailmansodan ja rauhansopimus kielsi ankarasti kehittelemästä uusia asejärjestelmiä. Saksalaiset kiersivät rajoituksia peitejärjestelyjen kautta, esimerkiksi sukellusveneosaaminen oli siirretty hollantilaiseen IVS-peiteyhtiöön. Suomi sai osaamista ihan aselajin huipulta, ja Saksa hyötyi, kun tuotekehitys ulkoistettiin tehtäväksi muiden nimissä ja kustannuksella. Vuonna 1927 eduskunta päätti sitten rahoittaa saaristolaivaston uudistamisen. Näkyvimmät hankinnat olivat 2 panssarilaivaa ja 4 sukellusvenettä. Näistä 3 oli 500 tonnin vetehinen luokkaa ja 1 oli tämä 100 tonnin Saukko. Hietalahden sulkutelakka Helsingissä sai vuonna 1928 tilauksen noin 100 tonnin sukellusveneestä. Lähtötilanne vaikutti paperilla asialliselta. Hankkeessa oli mukana amerikkalainen Electric Boat Company, joka oli suunnitellut vastaavan kokoiset Venäjän SOM-sukellusveneet, sekä saksalainen peiteyhtiö IVS, jolla oli ensimmäisen maailmansodan jäljiltä hyvät näytöt sukellusveneosaamisesta. Saukon rakentaminen eri telakalla, kun muut sukellusveneet tuotti alkuun kaikenlaista byrokraattista hankausta, mutta asiat yksinkertaistuivat, kun Hietalahden ja Turun telakat päätyivät saman omistajan alaisuuteen. Saksalaisten peiteyhtiö IVS otti selkeämmin suunnitteluvastuun. Jo rakennusvaiheessa oli kaikenlaisia hankaluuksia. Aloittaminen venähti kuukausilla, kun vatuloitiin yksityiskohtia. Saksassa oli ensin lakko ja sitten tulipalo, mikä myöhästytti moottorin toimitusta monta kuukautta. Telakan johto, IVS:n suunnittelijat ja merivoimien rakennusvalvonta olivat keskenään huonosti peitellyssä sanasodassa työnlaadusta. IVS:n tuomat saksalaiset erikoisosaajat eivät viihtyneet Suomessa, osa palasi kesken kaiken kotimaahansa. 1929 lopussa riidat selvitettiin ja telakalle myönnettiin jatkoaikaa saattaa urakka loppuun. Saksasta tuotiin lisää ammattimiehiä työmaalle ja Saukko laskettiin vesille heinäkuussa 1930. Tarton rauhassa oli tosiaan sovittu, että Laatokalla ei tuoda yli 100 tonnin aluksia, joten Saukon viralliseksi uppoamaksi kirjattiin 99 tonnia. Henkilökohtaisesti epäilen, että jos Saukolle olisi tehty tarkistuspunnitus, niin lukema olisi saattanut olla muutaman tonnin haamurajan yläpuolella. Pienestä koostaan huolimatta Saukkoa ei voinut kutsua pienoissukellusveneeksi. Varsinaiset pienoissukellusveneet on tarkoitettu erityistehtäviin. Tyypillisesti ne eivät pysty itsenäiseen matkantekoon, vaan hinataan toiminta-alueelle. Saukko sisälsi paineistetun miehistötilan ja kaikki muutkin tavallisen sukellusveneen toiminnot, ja se oli tarkoitettu toimimaan tavallisen sukellusveneen tavoin. Saukko oli suunniteltu siirrettäväksi junakuljetuksella Laatokalle, joten sen pystyy purkamaan osiin. Osien laittamisen teknisistä yksityiskohdista ei löydy tarkempia tietoja, eli voi vain arvailla, miten monimutkainen urakka se olisi ollut.
Saksalaisille salkku toimi testialuksena, että kelpaisiko 100 tonnin alus nopeasti rakennettavaksi liikekannallepanosukellusveneeksi. Saksalaiset olisivat myös halunneet kokeilla uusia rakennustekniikoita, kuten sähköhitsaamista, mutta suomalaiset telakkatyöläiset eivät innostuneet moisista hömpötyksistä. Saukko koottiin perinteiseen tapaan niittaamalla. Saksalaiset testasivat sitä hitsaamista sitten omassa erillisessä Lilliput-projektissaan. Saukon pääaseena oli merimiinat ja torpeidot. Siihen ei koskaan asennettu varsinaista hydrofoni-kuuntelulaitteistoa eikä pimeänäköperiskooppia. Saukon rakennepiirroksista näkee, että torpedo- ja miinalaskukyvyn yhdistäminen noin pienessä aluksessa vaati melkoista akrobatiaa. Miinakuilut sijaitsevat aluksen keskilinjalla torpedoputkien välissä. Niiden lisäksi keulassa on oltava myös sukellustankki ja kaikkien näiden hallintalaitteet. Saukossa oli 2 torpedoputkia, jossa oli torpedot käyttövalmiina. Varatorpeidolle ei kerta kaikkiaan ollut tilaa. Saukko käytti kevyempää 45 sentin halkaisijan torpedoa, mikä rajoitti kantamaa ja tehoa. Sukellusvenekäyttöön tehty merimiina on rakenteellisesti mielenkiintoinen. Siinä on pohjassa pyörät, kuten muissakin merimiinoissa, että voidaan varastossa siirrellä. Lisäksi siinä on pyörät myös kyljissä, koska miina ujutetaan pystymalliseen miinasiiloon. Miina sitten lasketaan miinasiilosta pohjaluukun kautta ulos, jolloin se vaipuu aluksi meren pohjaan. Painekäyttöinen syvyytin laukeaa määräajan jälkeen, jolloin miinan koho eli räjähde nousee määräsyvyyteen pinnasta. Sukellusvenemiinat oli tarkoitettu hyökkäyksellisiin miinoitteisiin. Idea oli, että niitä laskettaisiin huomaamatta vihollisen meriväylille. Haittapuolena oli, että erikoisrakenteiset miinat olivat kalliita ja niissä oli varsin pieni räjähde. Saukossa oli 3 miinakuilua, joihin se pystyy ottamaan 6-9 erikokoista miinaa. Talven 1942-1943 remontissa miinakuilujen määrä putosi 2, kun se muutettiin käyttämään samoja miinoja kuin Vetehinen luokan sukellusveneet. Kansitykki oli suunnitelmissa, mutta ei varsinaisessa palveluskäytössä. Tornissa ollut ilmatorjunta konekivääri katsottiin aivan riittäväksi tuliaseeksi. Koeajot suoritettiin Airistolla. Alus todettiin merikelpoiseksi ja toimivaksi, mutta varsinaisia kehuja se ei kerännyt. Saukon huippunopeus pinnalla ja sukelluksissa oli aika vaatimaton, se oli hidas sukeltamaan, toimintasäde oli lyhyt ja koneistossa oli kaikenlaista vikaa. Torpedon laukaisussa alus pyrki nousemaan pintaan laukaisun jälkeen. Ongelma korjattiin koulutuksella. Miehistö opetteli kompensoimaan torpedolaukaisun täyttämällä samanaikaisesti sukellustankkeja. Miinojen laskeminen oli työlästä. Teoriassa miinojen piti nätisti sujahtaa ulos, kun vivusta vedetään, mutta mekanismi jumitti herkästi ja miehet joutuivat voimalla kampeamaan miinojen irrotusmekanismeja auki. Dieselmoottori oli varsinainen murheenkryyni. Se oli meluisa, käynti oli epätasaista ja leikkasi yhtenä kesänä kiinni.
Tilanne parani siedettäväksi, kun moottori käytettiin Saksassa korjauksessa. Takuuhuollotun moottorin liitteenä tuli happamansävyinen viesti, että suomalaisten kannattaisi seurata käyttöohjetta vähän tarkemmin. Saksalaiset eivät tätä 100 tonnin alusta kelpuuttaneet liikekannallepano tyypiksi, mutta ilmeisesti huomioivat siitä saatuja oppeja Lilliput-projektissaan. Type 2-mallin rannikkosukellusveneessä kokoa kasvatettiin ja jätettiin rakennetta merkittävästi hankaloittavat miinakuilut pois. Type 2-prototyyppiin voi tutustua Suomenlinnassa, sen työnimi oli CV707 ja sai myöhemmin nimen Vesikko. Talvisodan alussa Saukko oli sijoitettuna itäiselle Suomenlahdelle. Sen tulikasteena oli laskea hajamiinoite Koivistolle. Saukko pääsi kyllä toiminta-alueelle, mutta miinasyöksy epäonnistui, koska tasapainotankkien venttiilit jäätyivät. Jatkosodan alussa Saukko suoritti partiointia vihollisen laivaväylillä ja 3.7.1941 se suoritti ensimmäisen ja ainoan torpedohyökkäyksensä. Saukko oli hiipinyt Somerin edustalle ja havaitsi ankkuripaikalla useita vartioaluksia. Ampuma-asema ei ollut mitenkään optimaalinen, mutta päällikkö päätti silti laukaista torpedon, koska tätä vähäistäkään tilaisuutta ei haluttu jättää käyttämättä. Torpedo meni ohi maalin ja räjähti jossakin rantakalliolla. Laukaisussa tapahtuneen virheen vuoksi torpedon ajomoottori käynnistyi jo torpedoputkessa. Sukelluksessa olevan Saukon hiilidioksiditaso nousi hälytysrajalle, mutta pintaan ei voinut nousta tuulettamaan, koska neuvostoalukset aloittivat ankaran sukellusvenejahdin. Saukko painui pohjakosketukseen saakka paitessaan hyökkääjiä ja ainakin käylän syvyysperäisin vaurioitui. Syvyyspommit räjähtelivät epämiellyttävän lähellä ja ilmanlaatu meni nopeasti huonoksi. Saukko kesti jotenkuten 2 kierrosta syvyyspommituksia ja pääsi viimein livahtamaan turvaan. Pintautuminen tapahtui aivan viime hetkellä. Hiilidioksidimyrkytyksen vuoksi pystyssä oli vain muutama toimintakykyinen mies. Seuraavat 2 purjehduskautta Saukko partioi saariston sisäväylillä ja osallistui erilaisiin harjoituksiin. Sen keskeisimpiä tehtäviä oli kouluttaa upseereita isommille sukellusveneille. Suunnitelmista huolimatta Saukkoa ei koskaan ikinä milloinkaan siirretty Laatokalle. Sitä tarvittiin enemmän Suomenlahdella. Se ei myöskään laskenut sodassa ainuttakaan merimiinoitetta. Neuvostoliiton suurhyökkäyksen aikaan kesällä 1944 olisi ollut toimintaa tarjolla, mutta Saukolle määrätyt hyökkäystehtävät peruuntuivat erinäisistä syistä. Oli ongelmia moottorissa ja periskoopissa, yllättäviä sairastapauksia tai suunniteltu maali oli muuten vain liian kaukana hitaalle Saukolle. Erikoisuutena arkistosta on löytynyt muistinpanoja, että vuonna 1941 valmisteltiin Saukon vaihtokauppaa johonkin toiseen alukseen. Kariutuneen hankkeen yksityiskohdat ovat vähän epäselviä, mutta käytännössä ainoa realistinen neuvottelukumppani on ollut Saksa. Jos saksalaiset olisivat Saukosta olleet kiinnostuneita, niin Mustameri olisi ollut ilmeinen käyttökohde. Saksalaisten pakottavasta erikoistarpeesta kertoo, että vuonna 1942 kuljettivat mantereen halki muutamia sukellusveneitä Mustalle merelle. Siirretyt paatit olivat Type 2B-luokkaa, eli perustuivat 250 tonnin vesikkoon. Hankkeen mittakaavasta ja vaikeusasteesta saa hyvän käsityksen V-Sport-kanavan videosta. Suosittelen katsomaan.
Tuon videon perusteella ymmärtää, miksi sakemanit ehkä saattavat teoriassa olla kiinnostuneita koottavasta saukosta. Ja sitten jos saukon huoltokirjaa selaa, niin on helppo päätellä, miksi kiinnostus hiipui. Aselevon jälkeen 1944 suomalaiset sukellusveneet määrättiin riisuttavaksi aseistaan, ja Pariisin rahasopimus kielsi Suomelta sukellusveneet kokonaan. Sotien jälkeen tehtiin pohdintoja sukellusveneistä. Saukkoa pidettiin hieman epäonnistuneena, mutta konseptissa nähtiin kuitenkin potentiaalia. Ajatus oli, että kunhan teknologia harppaa eteenpäin, niin samantyylinen 100-200 tonnin sukellusvene voisi sopia varsin hyvin Suomenlahden ahtaille vesille. Sukellusveneitä varastoitiin pitkään, kun pohdittiin, mitä niille kannattaisi tehdä. Vihdoin 1952 kaikki paitsi yksi myytiin romuraudaksi. Kiinnostava ajankuva on, että korkein kotimainen tarjous ei voittanut, vaan ne myytiin mieluummin ulkomaalaiselle ostajalle, jolta saatiin länsivaluuttaa. Pieni sukeltava murheenkryyni ei tietenkään lähtenyt naulatehtaalle suosiolla. Saukkoa alettiin hinaamaan kohti Antwerpenia syyskuussa 1953. Alus karkasi syysmyrskyssä hinauksesta. Saukkoa etsittiin koko yö ja merenkulkijoita varoitettiin radiolla karkulaisesta. Hollantilaiset pelastushinajat löysivät saukon vasta seuraavana päivänä. Vihdoin lokakuussa 1953 saukon taival päätyi Antwerpenin laivaromuttamolle.